Promise you you'll catch me. Promise you you'll catch me. Promise you you'll catch me. Okei, morjesta YouTube. Ja ennen kuin mietit, miksi mä puhun videolla, niin mä oon kuullut aika paljon sitä, että ihmiset haluaa, että mä puhuisin mun videoilla. Niin mä päätin sitten, että mä puhun mun videolla. Okei, vaikeasti selitetty, ei voi mitään. Mut mä tänään päätin, että mä aloitan sarjan, missä mä opetan teille jokaisen surkin, mitä voit boteista tai surkeen boteilla surkata. Joten ekana mä kerron, mitä sä tarvii, kun sä oot surkaamaan. Puhutaan vaikka näistä toolseista. Sä tarvit näitä toolseja. Anesthetic, Antibiotics. On turhia nämä kaksi. Näitä ei tarvii. Defibrillaattori, Labkick, Pins, Scalpel, Splint, Sponge, Stitches, Transfusions ja ultrasoundeja. Joo, ja on niitä vaatteitakin tai itemeitä, mitä ukkelin päälle saa, jotka helpottaa. On se joku Bone Salve ja sitten oli toi Healing Tome miinustaa, onko se nyt 15 minuuttia malpraktisesta, jos feilaat surkin, ja se saha sitten vähentää skill failejä. Mutta joo, mennään surkaamisen pariin, eli joo, tosta. Ja joo, okei. Eli kaikki on hyvin. Strong on vihreällä, temppi on vihreällä eli kuume. Ja leikkauksia ei tarvitse tehdä, ainakaan vielä. Joten tässä tilanteessa me käytetään ultrasoundin. Joo, okei, eli kun hänellä on rikki jalka, eli broke leg, niin pitää tehdä niin, että me nukutetaan hänet ensin, eli anesthetic. Sitten me leikataan kerran, eli scalpel. Ja sitten me saatiin tonne pinssit auki, eli me käytetään yksi pins. Noniin, kuten huomaatte, siellä on 2 broken nytte. Ja noi brokenit saa pois splintillä, eli painat splint. Sitten vielä kerran splint. Ja sit on pakko käyttää sponge. Ja sitten me käytetään stitches ja se on siinä. Näin helppoa tämä surkaaminen on. Katsotaan mikä surki tulee seuraavalla videolla. Tykkää jos tykkäsit, muista osallistua Gibeen. Ja tosiaan jätä tykkäys jos tykkäsit videosta. Ja tilaa kanava niin et jää paitsi yhdeltäkään videolta ja oot mukana Givessä. Ja muista kommentoida Grow-idea ja maa, jossa on donateboksi. Muuten et voi saada 10 DL. Se olisi sitten ensi videoon. Moro!